hallinta ja siinä pitää saada sitten tehdä. SM, joka kehittää sitten taas oman toimintaan, se on kerrottu nyt, että mielellään otetaan mukaan uusia joukkueita. Siinä on ihan selvät säännöt olemassa. Nyt on julkisuudessa viime aikoina ollut puhetta siitä, että urheilullisuus on jätetty sivuun. Voisi sanoa, että päinvastoin. Nyt on kerrottu, että voittamalla Mestiksen on mahdollisuus sitten pyrkiä, jos muut on resurssit riittää. Myös SM-liigaan nyt tämä ensi vuosi, tuleva vuosi on siinä mielessä vain poikkeuksellinen, että koska jokerit poistuu, niin on katsottu, että voidaan tehdä tilaa sitten yhdelle seuralle jo ennen sitten mestaruuden voittamista. Ja vielä kun on katsottu, että niin Mestisseurojenkin intressissä olisi se, että on kuitenkin oma maailmansa pelata sitten SM-liigaa, niin annetaan yhden vuoden siirtymäaika, että kerätä sitten niin kuin resursseja, yhteistyökumppaneita ja pelaajia niin, että on vuosi aikaa tehdä itsestänsä SM-liiga kelpoinen. Nyt ensi vuonna tämä tapahtuu sitten ilman tätä siirtymäaikaa. On katsottu, että on positiivinen asia tältä osin. Muutamat Mestisseurat näyttää sitä julkisuudessa kritisoineen, niin vähän hämmästyttää, mutta yhtä kaikki pelisäännöt on ihan selvä. Koko suomalaisen jääkiekon sanotaan olevan rautakansleri Kummola yksinvallan alla. Millä tavalla nyt katsotaan aikaa jo ehkä Kummolan jälkeen? No nyt voidaan sanoa, että Kummolan ansiosta jääkiekko varmasti on siinä asemassa, missä se tällä hetkellä Suomessa on. Hänellä on iso merkitys ollut sille, että jääkiekko on niin ykköslaji Suomessa, että uniikki tilanne koko maailmassa. Ja hän on edelleenkin vallankahvassa, hän on jääkiekkoliiton hallituksen puheenjohtaja. Ja nyt esimerkiksi kun puhutaan tästä sarjanoudusta Mestiksestä liikaa, niin se on tehty yhteistyössä. Jääkiekkoliittohan pyörittää Mestistä ja SM-liiga on tehty yhteistyössä. Tähän tulee yhteinen auditointikomitea, jossa on edustajia sekä Mestiksestä että SM-liigasta, että siltä osin yhteistyössä Kummolankin kanssa. Entä vielä lyhyesti, miten tuon SM-liigan nimen myyminen? Onko se enää ajankohtaista? Nyt täytyy sanoa sikäli, että kun olen ollut 2 vuotta tässä hallituksessa, niin hallituksessa siitä ei puhuttu kertaakaan. Että julkisuudessa mä näen, että siitä on ollut puhetta, mutta sellaista hanketta, että sitä liikaa myytäisi, sitä nimeä myytäisi, niin sitä ei ole ollut. En pidä sitä sinänsä mitenkään mahdottomana, että kesällä olin katsomassa La Ligaa Espanjassa, niin sekin näytetään nimetyn yhden pankin mukaisesti, mutta me kuitenkin puhutaan edelleen La Ligasta, ja todennäköisesti Suomessa puhutaan jatkossakin myös liigasta, puhutaan jääkiekkoliigasta. Se, että jos on joku sponsori mukana, se on varmaan mahdollista, mutta se ei ollut 2 vuoteen pöydällä, eikä nyt ollut puhetta, että se tulisi pöydällä lähiaikoinakaan. Sitten leipälajien talouteen ja myös noihin pankkeihin, Euroopan pankkeista ja niiden kunnosta on puhuttu vuosia. Nyt pankkiunioni on etenemässä ja jos EU-komissiolta kysyttäisiin, olisi pankkiunioni varmasti jo valmis. Miksi tämä unioni, pankkiunioni on niin tärkeä komissiolle, EKP:lle, ehkä joillekin jäsenmaille ja joillekin pankeille? No, siinä on se perushaaste, mikä Euroopan taloudessa ja pankkisektorissa on se julkisestikin puhuttu kohtalon yhteys valtion talouksien ja pankkien talouksien välillä. On selvää, että eurooppalainen sektori nyt historian vuoksi eroaa selvästi vaikka amerikkalaisesta. Jos katsoo italialaisen pankin tasetta, niin italialainen pankki on sijoittanut Italian valtion obligaatioihin lähes kaikki obligaatiosijoituksensa. Ja jos Italian taloudella menee huonosti, asuntojen hinnat tulee alas, niin Italian pankkisektorilla menee huonosti. Sitten menee Italian valtiolla menee huonosti ja sitten johtaa siihen, että obligaatioiden hinnat tulee alas. Johtaa siihen, että pankkisektori on suurissa ongelmissa. Jos katsoo vaikka amerikkalaista, jos katsoo vaikka kalifornialaista pankkia, niin ei silloin ole Kalifornian osavaltio.